Kun teillä on mennyt jokin aikaa niin, että olette ihan selkeästi ollut liian vähillä unilla, niin miten sen huomaa teissä fysiikassa tai huomaako sen mielessä jotenkin? Mä oon ainakin tosi hidas yleensä silloin, tai, että mut saa tosi huonosti käyntiin. Mä oon siviilissä ärtynyt ja tiuskin. Niin, että töistä pystyy sen hyvin peittämään. Joo. Joo, kyllähän se huomaa sellaisesta, että unohtelee asioita ja ei oikein pysty keskittymään välttämättä. Entäs sitten, kun te olette vapailla, nukutteko te kaikki päivät silloin? No aika paljon. No mun saattaa mennä se eka vapaa päivä nukkuessa aika pitkälti, mikä ei sitten taas auta siihen rytmin korjaamiseen. Mä oon anarkasnut päikkäreitä, mitkä voi olla taas pilaamassa sitä yöunta sitten. Vesa tiedostaa hyvin nämä ongelmat, mitä teilläkin on. Ja nyt seuraavaksi kuullaan vinkkejä vuorotyöläisten nukkumiseen ja lepoon. Vuorotyö on erityisen haasteellista, kun ihminen ei ole oikein missään rytmissä ja vuorotyö yleensä vielä vähän vaihtelee. Olisikin hyvä, että aamuihmiset pannaan aamuvuoroon, iltaihmiset iltavuoroon ja pidetään se. Eikä sitten vaihdettaisikaan silleen, että viikko aamu, viikko iltaa, viikko yötä, vaan että tehtäisiin sitä samaa vuoroa koko ajan. Niin ihminen sopeutuisi pikkuhiljaa siihen aikatauluun ja ihmisen rytmit olisi kunnolla käynnissä. On nimittäin niin, että jos on tämmöinen viikko aamu, viikko ilta, viikko yötä ja katsotaan ihan vaikka verenkuvaa, niin näyttää 10 vuotta vanhemmalta. Jos katsotaan, että koska ihminen on parhaimmillaan, silloin jos pystytään heräämään niin kuin kohtuullisen rivakkaasti ja rytmit on kohdallaan, niin ihminen on parhaimmillaan 7-9 tuntia heräämishetkestä, jolloin kannattaa ajoittaa se kaikkein vaativin suoritus, mitä päivälle tulee, niin siihen. Et kun herätään tuossa joskus 7 aikaan, niin silloin ollaan kahden maissa ollaan niin kuin parhaimmillaan ja se paras hypetys jatkuu suurin piirtein 4 asti. Sen jälkeen rupeaa tulee hutilointia, ihmisen koordinaatiokyky heikkenee aika nopeasti, eikä mitään tarkkaa työtä oikeastaan kannattaisi enää sen jälkeen tehdä. Univajetta hoidetaan kyllä päiväunia. Se kannattaa tehdä niin, että aamulla silti, vaikka olisi kuinka univajetta, herätään silti siihen samaan aikaan ja sitten otetaan tuommoiset tunti 20, tunti 30 minuuttia kestävät nokkaunet keskellä päivää. Tämä tunti 20, tunti 30 on sikäli tärkeä, että ihminen pystyy fyysisesti palautumaan tuommoisen noin 1,5 tunnin aikana. Mutta sitten jääkin tämä korvien väli nollaamatta ja siihen tarvitaan se toinen mokoma lisää. Silloin on vasta niin kuin oikein piirteimillä ja silloin myöskin päikkäreiltä kaikkein helpoin herätys.